Terve! Tällä kertaa meillä on testissä Mercedes-Benz GLE 350D, eli 3-litraisella V6 dieselmoottorilla varustettu maasturi. Ja koska kyseessä on todellakin maasturi, niin se tietenkin täytyy testata myös sopivissa olosuhteissa. Tämä talvi on siihen varsin sopiva. Lunta on tullut aika paljon ja sen puolesta maasturi joutuukin tekemään töitä. Olemme nyt aika syvässä hangessa Mersun kanssa ja minulla on tuo slipperiasento päällä, eli tommonen lumihiutale. Siinä on tommonen lumihiutaleen näköinen, eli lumimaastossa pitäisi päästä menemään, niin katsotaanpa. Kyllähän tämä menee hienosti. Ei mitään ole ongelmia. Se vaan kahlaa täällä hangessa, kun vettä vaan. Noin. Tosiaan, ollut testissä nyt tällä talvisella, en nyt sanoisin road tripillä, mutta kuitenkin pienellä reissulla, niin tämä GLE. Eli Mersun maastureista tämä, tai sanoisinko citymaastureista, koska niillä on sitten vielä se G, joka on niin kuin maastureiden maasturi niin sanotusti. Tai joka tapauksessa näistä citymaastureista tämä isompi, eli se mitä ei tehdä Suomessa. Tällä reissulla oli eilen itse asiassa oli aivan hirveä keli, oli lumimyrsky, tuli vaakatasossa lunta. Pikateillä oli lumi tuonut semmosia paakkuja, eli normiautoilla oli hankaluuksia, ajoivat hiljaa, mutta tällä niin se ei oikeastaan tuntunut yhtään missään. Eli tässä ajovakautus toimii todella hyvin, neliveto, meillä on hyvät nastarenkaat tietysti alla, niin ei sillä ole yhtään mitään merkitystä, että millainen keli on. Sen lisäksi tää on tosi hiljainen, eli nämä tiivistykset on tosi hyvät ja tosiaan rengasmelut ja moottoriäänet ei kuulu mitenkään tänne sisälle. Ja sen lisäksi ne tiivistykset tekee myös sen, että tää on hyvin lämmin auto. Eli oli myöskin yli 18 astetta pakkasta yhdessä kohtaa. Ja tämä pysyy oikein lämpimänä. Täällä on täysautomaatti tää ilmastointi lämmönsäätö sekä edessä että sitten tuolla takana. Eli siellä on suuttimet ja lämpösäätö myöskin takapenkkiläisille erikseen, mikä onkin tosi hyvä. Koska
aika usein siinä voi käydä niin, että takapenkkiläisillä palelee esimerkiksi jalat, kun sitten taas etupenkkiläisillä tuntuu, että on jo aika lämmin. Niin takapenkkiläiset voi tässä sitten tarpeen tulle heittää hönkää vähän lisää. Näissä lumimaisemissa on tosiaan, niin näissä on ollut tosi kiva ajaa tällä autolla. Ja tosiaan reissujen kannalta, niin koska tää on todella tilava, täällä on tilaa sisällä sekä etu- että takapenkkiläisille, että sitten tavaratilaa mahtuu kyllä tavaraa runsaasti. Tää GLE on niin kuin E-mallin Mersu, niin täällä on tietysti kaiken näköisiä herkkujakin. Ja tässä nyt varmaan suurin tämmönen niin sanottu herkku on hierovat istuimet. Molemmat etupenkit, niin ne saa hieromaan ja eikä siinä kaikki, siinä on 4 erilaista hierontavaihtoehtoa. Eli siellä on aktivoivaa, mobilisoivaa, rentouttavaa ja sitten ihan klassista hierontaa. Eli on myöskin valinnanvaraa. Näkyvyys tästä autosta on oikein hyvä ja tässä on myöskin kamerat sitten joka puolella. Eli peruutuskamera totta kai, se on hyvin selkeä ja iso ja se kuva. Mutta sen lisäksi saa tommosen lintuperspektiivi näkymän tohon noin. Eli silloin kun mennään oikein tiukoista paikoista, niin näkee sitten missä ne kulmat menee. Penkeissä on tosi hyvä istua ja sitten hetki meni siitä, että mä löysin mistä penkkejä saa säädettyä, koska totta kai sitä hakee täältä sitten penkiä oven välistä ensimmäiseksi. No siellä ei ollut mitään ja ei ollut täälläkään sitten mitään, ei ollut keskikonsolissa siihen liittyen mitään. Sitten löysin loppujen lopuksi tästä oven yläreunasta ikkunan alalaitasta. Siinä ne ei ole vaan mitenkään merkitty, että ne liittyy noihin penkin säätimiin. Eli se selvisi sitten kokeilemalla kyllä, että aha, tosta. Ja kyllä sitä sitten saakin säädettyä joka suuntaan. Ja sitten valikosta saa vielä säätöjä lisää. Eli saa esimerkiksi näitä kylkitukia tästä näin. Niin niitä saa tiukennettua ja löysennettyä tuolta valikon kautta. Ja sitten tätä ristiselän tuki oli ensin ihan kokonaan pois, mutta tuolta valikon kautta sitä pystyi sitten säätämään. Ja se oli monelta korkeudeltakin vielä kaiken lisäksi. Se oli tosi monipuolinen. Ja mitäs muuta siellä sitten oli? Tätä reisitukea, niin sitä saa sieltä myöskin sitten pidemmäksi, jos se on tarpeellista. Autossa on ilmajousitus, eli sitä pystyy tuosta keskikonsolista säätämään ylös alas. Ja sen lisäksi nuo eri ajoasennot, niin ne säätää sitä. Et jos siinä on esimerkiksi sportti päällä, niin se vähän laskee autoa. Kun nopeus nousee yli 100 km tunti nopeuden, niin auto lasketaan siinäkin kohtaa vähän, että se ilmanvastus sitten pienenisi. Kaiken kaikkiaan tää on kallis auto, mutta tää on todella hyvä ajaa. Ja mitä huonommaksi nuo kelit menee, niin sitä paremmin tää auto toimii vaan ja on niinku ottaa sen oman paikkansa.